hold you close in the night in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day, in the light of day. Nyt mä oon leikannut tarpeeksi tälle päivälle ja siivotaan tää pöytä nytten. Siellä alkaa hämärtyä ja mun täytyykin mennä tekemään vähän tietokonejuttuja tässä välissä. Eli jatketaan sitten taas huomenna. Tuolla on tosi hieno kuu. Sitä ei vaan tästä oikein näe. Katsotaan, jos mä pystyisin näyttämään sen teille vähän paremmin. Tulin hakemaan puita. Täällä on vaan niin kylmä. Täällä on melkein -20 astetta. Siellä se on se kuu tuolla puiden välissä. Se näyttää niin semmoiselta hohtavalta, kun taivas on vielä kuitenkin tommonen vaalea. Eli täytetään puukorit, että saadaan lämmitettyä taloa ja tehtyä ruokaa. Puita onneksi vielä on, mutta ei nyt niin kovin paljon. Valmista ja sitten viedään sisälle. Kello on nyt jotain 4, eli nyt alkaa just hämärtyä. Mut vielä on kuitenkin tämmönen kivan vaalean sininen taivas. Ehkä se johtuu myös tästä pakkasesta. Mä oon tänään koko päivän oikeastaan ollut sisällä. Mä oon itse asiassa venytellyt aamulla, tai tein semmosia niinku venytysliikkeitä varmaan joku puoli tuntia. Et se oli ihan kiva, mutta muuten en oo oikein liikkunut tai mitään. Olisin halunnut mennä hiihtää, mutta mun pitäisi tehdä kirjanpitojuttuja, joten tällä hetkellä mun ei tarvi leikata tätä tästä niin kuin viivaa myöten, vaan voin jättää siihen vähän tukikangasta ja leikata sitten myöhemmin, kun mä oon liimannut tän siihen kankaaseen. Tällä tavalla mä vältän sitten virheitä, että jos tässä tulisi jotain virhettä siinä leikkaamisessa. Ja totta kai tää on paljon nopeampaa, eikä tässä hirveästi mene hukkaan tukikangasta. Täytyy huolehtia, että kaikki palat leikataan just näin päin, että nämä tekstit on täällä yläpuolella ja sitten ne tulee oikein päin leikattua. Sitten näitä pikkupaloja seuraavaksi. Mä yritän aina säästellä kangasta mahdollisimman paljon. Ja mun tukikankaista ei jääkään itse asiassa mitään yli,
koska kaikki pikkuset palat, mitä siitä jää yli, niin mä käytän yleensä korviin. Silleen, että mä laitan kepparin korvien sinne sisäpuolelle tosi paljon niitä tukikangaspalasia, että niistä tulisi kovemmat. Ja silleen ne pysyy pystyssä paremmin. Mutta niitä voi kuitenkin käännellä. Esimerkiksi niin kuin luimuasentoon. Noin. Eli kaikki tämmöiset pienet loppupalat mä säästän ja laitan niihin korviin sitten. Sitten vielä tämmönen iso palanen. Meillä on loppunut tukikangas kesken, joten otetaan täältä tästä isosta kasasta sitten. Okei, nyt meillä on korvapalat ensinnäkin täällä. Sitten on vasen puoli ja oikea puoli. Tässä onkin sitten muistamista ja täytyy olla tosi tarkka näiden palojen kanssa, ettei sekoita. Mutta nyt sitten vielä me tarvittaisiin keskipalaa. Keskipala on se pitkä pala siinä kahden pääpalan keskellä. Ehkä me ei tehdä tätä vielä, vaan me ensin ommellaan ne pääpalat. Ja sitten vasta palataan tähän keskipalaan, koska tää on sen verran hankala juttu. Joten mä jätän tämän tukikankaan nyt tähän ja nyt mennään sitten silittelemään näitä paloja sitten kankaaseen. Eli sitä seuraavaksi. Ja tässä olisi meidän kankaat, eli valkoinen ja tumman harmaa. Tää näyttää jotenkin vähän ruskealta tässä, mutta tää on tällaista tumman harmaata. Eli aloitetaan vaikka valkoisesta. No niin, nyt mulla olisi tässä yksi korva valmiina. Eli näin. Eli nää vaan ommellaan tälleen kohdilleen. Ja sitten seuraava korva. No niin, nyt on korvat valmiina. Sitten ne vaan kiinnitetään yhteen ja ommellaan vielä yhteen. Eli
Nämä laitetaan näin. Ja ommellaan silleen, että noi valkoiset on kohdikkain. Näin. Nämä toiset puolet nyt näyttää vähän hassulta, koska tänne on lisätty vielä tukikammasta. Näin. Mutta mä en lähde näitä nyt ompelemaan, mä jatkan niiden palasten leikkaamista ja silittämistä. Siinä olisi nyt yksi puoli tehtynä. Eli kaikki palaset leikattu ja ne sitten vaan ommellaan noin yhteen. Siinä onkin sitten aika paljon tekemistä. Mutta sitten vielä toinen puoli. No niin, nyt on seuraava päivä ja työt taas jatkuu. Mä leikkasin tuossa heti aamulla näitä keskipaloja tänne tukikankaasta. Ja sitten mä laitoin nämä pääpalat yhteen. Mä eilen ompelin nää tosiaan kiinni nämä kaikki valkoiset palat tähän harmaaseen. Ja sitten mä laitoin tän nuppinaulla yhteen nämä molemmat pääpalat silleen, että mä sain ne kohilleen. Ja laitoin sinne tämmösiä apuviivoja. Että näkee, että mistä kohtaa se pitäisi olla yhtäläinen tai samassa kohtaa sen toisen puolen kanssa. Niin nyt mä lähden sitten miettimään, mihin keskipalaan ja kuinka paljon tulee niinku valkoista aina ja sitten näihin väleihin harmaata ja taas valkoista ja silleen. Eli se keskipala menee täältä hevosen kaulasta, sitten se menee suun läpi. Koko tämän hevosen niin kuin läpi tänne näin. Ei tietenkään tähän, koska tästä menee sitten keppi sisälle ja käsi pitää mahtua tänne täyttämään. Muuten semmonen vinkki keppareiden tekoon, että kannattaa tehdä tää aika leveäksi. Tai sen verran leveäksi, että sinne oikeasti mahtuu se käsi hyvin. Että jos se on kauhean kapea, niin sinne voi olla mahdotonta jopa laittaa kättä, ja joten sitten miten sä voit täyttää sen hepan. Jos näyttää siltä, että on tullut tehty semmonen virhe, että se on ihan liian tiukka, niin sen voi jättää auki melkein koko matkalta tai siihen asti, kun pystyy sen tehdä. Ja sitten niin kuin ommella se tähän päälle sitten myöhemmin, kun on täyttänyt. Joo, ihan hyvin meni nämä kohdilleen. Nämä ompeluutet oli muuten aika hankalia ja yleensä se näyttää aika ryppyseltä, niin kuin tääkin on vähän tämmönen ryppynen vielä. Mutta sitten viimeistään täytössä niin pitäisi näyttää oikein hyvältä, jos kaikki on kohdillaan. Eli nyt lähdetään silittelemään näitä keskipalatukikankaita vielä noihin kankaisiin. Siinä olisi nyt kaikki keskipalat leikattuna. Eli mitään ei tarvi enää silittää. Sitten mä aloitan tästä, missä on tää otsalevennys. Se tulee tähän. Ja tää pikkunen pala tulee tuohon. Näin. Eli mä aloitin täältä otsasta ja teen tämän suun ensin. Ja sitten jatketaan vaan jommasta kummasta puolesta, täältä tai täältä.